Niin on, niin on. Voi voi. Tuleeko äiti sua silittämään, tuleeko? Oi, että mitä mahdetaan Onnille tehdä siihen. Onnen kelpaa olla, noin. Tee siihen asento ja toi on aika hieno. Tällä on kiva. Kato vielä tänne hiukan. Onni, kato vähän tännekin päin. Onni, kato. Hei hei. Hei, kyllä on aika kiva Onni olla siinä. Näin se menee. Tämä on oikein tämmöistä pakkaskelin asentoa tämä on. Joo. Mutta kun tuo joulukuusikin pitäisi viedä pois, kun rupeaa tämä joulu loppumaan tässä. Mutta mitä se Onnia haittaa, onko siinä vai tässä vai mitä tehdään? Näin se menee. Oi voi, venyttele vähän, kun rupeaa paikat väsymään, kun monta tuntia on nukkunut. Niin, kyllä se on vähän semmoinen juttu. Niin, katso nyt. Kato. Onko siinä kiva naru? Oi voi. Noin, no hieno juttu. Onni tykkäisi pelata sen kameran nauhan kanssa. Syönkin sen siitä. Noin, näin se menee. Jotain tarvitsisi kyllä keksiä. Kyllä tämä rupeaa pitkästymään jo tämmöiseen oloon. Niin on. Voi voi, huilaa nyt vielä. Toi on hyvä juttu. Näin menee hienosti. Noin, kato. Niin, näin se menee. Ohos, nyt tuleekin kauniin, naura vähän. Niin, naura hiukan. Eikö nauraa vähän sen vielä?